Minä olen Jäämaa Jussi. Olen toiminut seuran sihteerinä ja jouduin sitten myöskin puheenjohtajaksi. Nuorisoseura Toivolan talolla kokoontui 24. päivä tammikuuta 1954 18 metsästyksestä ja riistahoidosta kiinnostunutta miestä. Yksimielisesti kokous päätti perustaa metsästysseuran, jonka nimeksi tuli Länsi-Hollolan erämiehet. Valittiin yhdistykselle johtokunta ja puheenjohtaja. Johtokunnan tehtävänä oli laatia yhdistykselle säännöt. Sääntöjen 1. pykälä kertoi yhdistyksen tarkoituksena olevan harjoittaa metsästystä ja ylläpitää suunnitelmallista riistahoitoa. Ensimmäisen toimintavuoden lopussa jäseniä oli 38 ja metsästysmaata melkein 5000 hehtaaria. Seuran jäsenille oli laadittu noudatettavaksi 8 pykälää sisältävä ohjesääntö, jossa määrättiin jokaisen seuran jäsenen velvollisuudeksi tutustua metsästyslakiin ja yhdistyksen sääntöihin ja ohjesääntöön sekä noudattaa niitä ja edistää hyviä metsästystapoja. Kun maavuokraus oli saatu kuntoon, anottiin 3 hirvenkaatolupaa. Hirvijahtiin osallistui 20 seuran jäsentä. 10 vuotta suunniteltu majan rakentaminen päästiin aloittamaan, kun Sairakkalan jakokunnalta vuokrattiin rakennuspaikka. Vuonna 1968 aikana rakennettiin tie, silta sekä nylkymaja ja puumaja. Seuraavana vuonna metsästysmaja oli vesikattoon saatu. Jäseniltä kerättiin ylimääräinen rakennusmaksu ja talkootyötä riitti moneksi vuodeksi. Marraskuussa vuonna 2009 tuhoutui maja tulipalossa. Rakennettiin ulkovalo ja sähkön siirto nylkyvajaan. 2 viikkoa myöhemmin tuli oli vienyt jäljellä olevat rakennukset. Jäljelle jäi pihavalo. Kokouksessa joulukuussa päätettiin aloittaa jälleenrakentaminen. Kerättiin ylimääräinen rakennusmaksu. Ensimmäiseksi vahvistettiin silta kestämään rakennustöiden rasitus. 3 vuoden talkootöiden jälkeen rakennukset olivat jälleen pystyssä. Käytännössä hirvijahdissa on aina vastuullinen johtaja ja hän määrää passipaikat ja koiramiesten toiminnan ja antaa ohjeet, antaa turvallisuusohjeet, joita pitää noudattaa. Periaatteessa kaikkien passimiesten tulee tietää metsästyskaveriensa paikat, turvalliset ampumasuunnat, toiminnat erilaisissa erikoistilanteissa ja saaliin käsittelyssä. Meidän seurassa hirvenmetsästys on keskittynyt lähinnä koirametsästykseen johtuen siitä, että meillä ei ole kovin iso hirviporukkaa ollut, joten ajometsästykseen ei ole riittänyt väkeä. Koirametsästys käsittää sen, että 1 tai 2 miestä koirineen menee maastoon ja koira pyritään viemään sellaiselle puolelle aluetta, johon maastosta tulee haju ja koira lasketaan irti ja toivotaan, että koira löytää hirven ja tavoitteena olisi, että koira löydettyään hirven alkaa niin sanotun seisontahaukun ja rauhoittaa hirven paikalleen ja koiramies pääsee sitten ampumaan hirven, mutta meidän seurassa alueet on sen verran pieniä, että kyllä se yleensä hirvi tulee aika vauhdikkaasti niin sanottuun passiketjuun ja se pyritään siihen ampumaan. Mun aikana on kerran tässä seurassa kokeiltu metsästystä ajomiesketjulla, mutta se oli semmoinen tapaus, että me levittäydyttiin Rajajärven polulle avoriviin ja oli
tietty alue Olkisten suosta, mitä piti kulkea läpi, mutta siinä kävi loppujen lopuksi niin, että me muutamassa jonossa tultiin siitä palstasta läpi ja hirvet jäi löytymättä, että se kokeilu jäi aika tehottomaksi ja se on ilmeisesti todettu jo aikaisemminkin, niin on ollut jo vuosikymmenet tämä koirametsästys meidän seurassa käytössä. Tällä hetkellä meillä on 3 koiramiestä seurassa ja tämä koirinahan käytetään metsästyspystykorvia, joiden tavoitteena olisi pysäyttää hirvi ja alkaa sitä haukkumaan. Että joskus muinoin hirvikoirana käytettiin enemmän ja vähemmän ajavia koiria, joissa oli joko puhtaita ajokoiria tai ajokoirien sekoituksia, mutta tosiaan nykyään lainsäädännön muututtua siihen, että hirviä metsästetään lähinnä pysäyttävillä hirvikoirilla, niin meidän seurassa on käytössä laikoja, Jämtlannin pystykorvia, on ollut valkoista ruotsi-hirvikoiraa sekä Norjan harmaita hirvikoiria. Nykyäänhän metsästyslaki sallii myös matalien ajavien koirien käytön hirvijahdissa, mutta niistä meidän seuralla ei ole kokemuksia. Riistahoitopuolelta taas niin kuin sorkkaeläimille, niin hirville riistahoitohan on keskittynyt lähinnä nuolukivien laittamiseen. Nuolukiviä käyttää myöskin peurat, ne saa erilaisia kivennäisiä ja mineraaleja ja niillä on se suolan tarve, niin hirville taas mikään keinoruokinta ei toimi. Hirville riistanhoito on sitä, että tehdään riistapeltoja, jotka valmistuu syksyllä ja ne käyttää niitä sitten lumentuloon asti. Peurapuolella aikanaan kun peurakanta tuli näille alueille, niin riistahoito peuroille ruokinta oli lähinnä heinää ja sitten peurat ruokaili sokerijuurikaspelloissa, mutta se on nyt sitten jalostunut toi peurakantojen vahvistuessa, niin ruokinta on jalostunut viljaruokintaan. Sitten on tullut uutena kuvioihin mukaan ylijäämä, porkkana ja sokerijuurikas ja sitten puutarhaomenat sun muut. Riistapeltoja on ollut kautta aikain, mutta nykypäivänä tuo maatalouden tukipolitiikka olisi mahdollistanut riistapeltojen laajemmankin käytön, mutta riistapelloissa on myöskin huomioitava sellainen asia, että niitä ei voi laittaa vilkkaasti liikennöityjen tienvarsille, eikä myöskään sellaisiin alueisiin, missä se riista taas aiheuttaa tuhoja. Eli meillä ei riistapeltojen käyttö ole kovin paljon laajentunut, niitä on muutamia hehtaareja ympäri seuran toiminta-aluetta. Hyvin usein hirvijahdissa tulee niin sanottuja nollapäiviä, eli hirvet vetää pidemmän korren tai hirviä ei löydy ollenkaan ja silloin joudutaan keskittymään pelkästään sitten makkaranpaistoon, mutta makkaranpaisto ja makkaratulilla hurinoiminen ja tarinoiminen, se on aika iso ja tärkeä osa tätä hirvijahtihommaa, tämä sosiaalinen puolikin. Olen Pentti Salonen ja ajattelin kertoilla seuran ampumaurheilu- ja kilpailutoiminnasta jotakin vuosien varrelta. Ja silloin seuran perustamisen aikoihin on päätetty, että seura myöskin jäsenet harrastaa ampumaurheilua ja harjoittelua, joka tietenkin tukee metsästystä. Ja eri paikoissa jossain määrin improvisoituja ampumaratoja on ollut jo vuosien saatossa niin luoti- kuin hauliaseillekin. Ja
tänne majalle perustettiin jossain vaiheessa pienoishirvirata, jossa ammuttiin liikkuvaan maaliin. Ja 80-90-luvun taitteessa, jolloin mä tulin seuraan mukaan, niin silloin se rata kunnostettiin ja laitettiin uudet sähköt ja metalliosia niin paljon, että siitä lähteen on joka kesä ollut käytössä tämä rata ja liikkuvaa hirveä on päässyt reenaamaan. Ja talviaikaan käytiin Nummelan konepajalla reenaamassa ilmahirveä. Ammuttiin ilmakiväärillä liikkuvaa maaliin ja tauluun, paikalla olevaan tauluun. Ja sitten kesäisin siirryttiin ulos taas ampumaan haulikolla trappia ja metsästysammuntaa ja reenailemaan niitä. Niissä pidettiin seuran jäsenten välisiä kilpailuja ja Hälvälässä käytiin ampumassa isoa hirveä oikeilla hirviaseilla. Ja käydään edelleen joka kesä, paitsi nyt tulevana kesänä Hälvälä on remontissa ja joudutaan turvautumaan muihin ratoihin tässä ympäristössä. Seura osallistuu useina vuosina valtakunnalliseen riistapolkuammuntaorganisaatioon, joka piti kevättalvella kokouksen, johon osallistuvat seurat lähetti jäsenet ja yhdessä päätettiin kilpailukalenteri ja kilpailuja oli ympäri Etelä-Suomea. LHE, Länsi-Hollannin erämiehet, järjesti kilpailun omalla vuorollaan juhannuksen aikoihin. Ja siihen haettiin nimismieheltä huvilupa. Kilpailu järjestettiin tuossa Vesalan soranottoalueella, eli jokamiesluokan radan maastossa. Ja aika monta kertaa. Siellä on ollut kilpailua johtamassa ennen minua Jouko Pylkkänen, sitten minäkin olin muutaman kilpailun vetämässä siellä. Kilpailussa oli 8 rastia ja jokaisessa ammuttiin 2 laukausta haulikolla. Ja 20 pistettä per rasti oli sitten paras tulos. Osallistujia siellä oli parhaimmillaan yli 100. Joukossa oli kuuluisuuksiakin. Sadut Pusila, Mäkelä-Nummela muun muassa kävi niiaamassa kärkipään palkinnot joinakin kertoina siellä. Mainittakoon esimerkiksi Sudenjoken tekemä puutarha Keinu oli joinakin vuosina ykköspalkintona siellä. Riistapolkujen osallistumismaksuilla pyrittiin saamaan seuralle tuloja. Vaihtelevalla menestyksellä, ehkä kilpailuajankohdasta johtuen talkooväkeä, joita tarvittiin yli 30, oli aika vaikea saada. Ja innostus järjestämiseen hiipui sitten pikkuhiljaa. Ehkä tulojen vähäisyyskin vaikutti asiaan siinä määrin, että sitten päätettiin luopua riistapolkukilpailujen järjestämisestä kokonaan. Mutta niitä rata- ja rastilaitteita, mitä siihen tarvittiin, niitä oli 2 traktorikuormaa ja niitä säilytettiin Maukolan ladossa. Seuran jäsenten välisiä kilpailuja oli 10, niistä jaettiin pisteet ja vuoden lopussa jaettiin jopa kiertopalkinto siitä. Nykyään kilpaillaan vain hirvi- ja trap-ammunnoissa. Kilpailuja naapureita vastaan käytiin aktiivisesti silloin ja pienoishirviottelut käytiin noiden naapuriseurojen eli Kantala-Hollolan hirvimiesten kesken. Järjestysvuoroseuroilla oli jokaisella vuorotellen. Ammunnan harjoittelu on vuosi vuodelta käynyt vähäisemmäksi. Ja toivottavaa olisi, että varsinkin liikkuvaan maaliin harjoittelua saataisiin jollain konstilla vähän paranneltua ja lisättyä. Nykyinen hirvenammuntakoekin ammutaan paikoillaan olevaan kuvioon ja tuelta. Metsästystilanteessa, kun ei aina ole mahdollista ampua tuelta eikä paikallaan olevaan eläimeen. Tähän kumminkin pitäisi pyrkiä. Ja käytettävä harkintaa vakavasti, ammutaanko siihen liikkuvaan maaliin ollenkaan. Mutta hyvä ampumataito on edelleenkin onnistuneen metsästyksen edellytys. Turvallista jahtia. No niin, sitten vielä valkohäntäpeurän jahdista muutama sana. Valkohäntäpeurää on seuran alueella metsästetty paljon kauemmin kuin minä olen ollut mukana. Mutta 90-luvun alusta asti olen ollut mukana ja silloin
lähes kaikki peurajahti on tapahtunut kyttäysjahtina, paikoissa, joissa on houkutteluruokintaa. Tosin ollaan me joskus miesajolla tehty yhteisjahteja ja saatu saalistakin sillä keinoin, mutta tämä kyttäysjahti houkutteluruokinnalta on siitä syystä minusta parempi vaihtoehto. Saadaan jahti turvallisemmaksi, kun ampumasuunnat voidaan määritellä etukäteen, mikä on hyvin tärkeää, että tiedetään mitä taustalla on. Ja eläimen kannalta myöskin tämä menettely on parempi, koska haavoittumisen riski on paljon pienempi, kun laukaus on tuelta ammuttu, ja näin päästään välttämään sitä turhaa kärsimystä. Peurajahti alkaa jo syyskuun alussa, mutta yleensä, jos on mahdollista, aloitetaan vasta ensilumien aikaan, jolloin näkyvyys on parempi. Lunta vasten se maali erottuu selvemmin ja jäljittäminen on helpompaa ampumisen jälkeen, koska harvonpa se ihan siihen paikalle jää. Viime vuosina on peurakantaa pyritty vähentämään raskaammin liikennevahinkojen ja viljelyksille aiheutuvien vahinkojen takia. Vuonna 2022 oli yli 5000 sorkkaeläin liikennevahinkoa Suomessa. Ja peuroja ammuttiin 22-23 metsästyskaudella yli 70 000 kappaletta Suomen alueella. Meidän seuran peurajahtiin on osallistunut viime vuosina noin 30 henkiä, ja nylkyvajoilla on joihinkin aikoina ollut vähän jopa jonoa. Peuraporukkaa johtaa seuramme 3. jahtivouti, joka kirjaa saaliin ylös omariistaan ja hyväksyy kaatoilmoituksen, jonka ampuja tekee. Luvista jyvitetään peurajahtiin ilmoittautuneille jokaiselle saman verran, ja osa luvista käytetään seuran hyväksi ja osa jaetaan maanomistajille arvontajärjestelmällä. Viime kaudella lupea oli 1,5 lupaa per ampuja. Ja lähes kaikki saatiin. Ja vielä muutama seuran lupakin tuli käytettyä yhteiseksi hyväksi. Näin peurajahti toimii meillä. Täytyy sanoa, että mä en enää kyllä muista sitä syytä varsinaisesti, että mikä se oli, mikä sai kiinnostumaan metsästyksestä niin paljon, että suoritin metsästyskortin. Tietysti siihen vaikutti se, että oli seurannut iskän toimintaa, että kun hän joka viikonloppu kävi mettällä ja viikollakin. Ja joku siinä sitten oli, että sanoin, että nyt mä haluan suorittaa sen metsästyskortin. Ja suoritin sen. Ja sitten iskä sanoi, että no nyt sitten vaan pitää pyrkiä seuran jäseneksi. Se oli tosi jännittävä paikka, piti tulla tänne kokoukseen ja esitellä itsensä ja että hyväksytäänkö jäseneksi. Onneksi hyväksyttiin. Ja siitä se sitten pikkuhiljaa lähti. Ensin iskän mukana jänismettällä enemmän ja sitten kun täytin 15 ja sain oman aseenkantoluvan, niin sitten iskä sanoi, että nyt pääsee sitten hirvimettälle. Ja sitten sinä syksynä niin lähdin mukaan hirviporukkaan. Mutta on alusta asti otettu kyllä tosi hyvin vastaan täällä. Johtuu varmaan tietysti siitä, että suurin osa oli mulle tuttuja miehiä jo entuudestaan ja oli helppo tulla porukkaan. Ja minulla tässä on ollut vähän vaiheikkaampi tämä tarina, että metsästäjäksi en uskonut päätyväni 55-vuotiaana. Kaikkihan lähti siitä, kun jo lapsuudessa mulla oli isä ja 4 velipoikaa, jotka metsästivät. Ja kotona oli eläimiä, joita teurastettiin ja näin mitä siinä tapahtui. Ja siitä on jäänyt semmoinen mielikuva, metsästyskin on ihan hyvä harrastus. Lasteni edesmennyt isä myöskin metsästi ja näin myöskin siinä kaikkia, mitä metsästykseen kuuluu. Mutta itse en päässyt mukaan siihen, koska olin vuorotyössä ja aina viikonloput töissä ja oli lapset ja muuta, niin silloin ei vielä päässyt. Mutta sitten kun muutin tänne Hollolaan, niin täällä sitten pääsin täällä Toivolan kylällä tutustumaan tähän enempi.
Ja se, mikä minut tähän kannusti, niin oli edesmennyt avopuolisoni Kari Sulonen. Hän minut tähän houkutteli vuonna 2011, kun oli kerran nähnyt eräässä meidän kilpailussa, jossa oli hänen veljenpoikiansa ja minä sitten siellä ammuin, niin voitin heidät kaikki ja sanoi, että sut pitää saada metsästysseuraa, siellä tarvitaan porukkaa lisää. Ja minä olin kyllä aika epäileväinen, että miten hän ne ottaa naisen vastaan, mutta olin kyllä kuullut, että Satu oli ampunut jo heti hirven siellä, että kyllä sinäkin pystyt. No suoritin kaikki tarvittavat toimenpiteet ja oli metsästyskortit ja kävin ampumassa ja kaikki oli kunnossa seuraavaa syksyä varten 2012 ja silloin olin täällä metsästysmajalla ja Kari sanoi, hän hoitaa puhumisen tähän metsästysseuraan kokouksessa ja minun ei oikeastaan tarvinnut puhua mitään, että hän vain kertoi, että on nähnyt minun ampuvan ja eihän mulla ollut mitään merittejä näyttää eikä ampumaseuroja ja sitä kautta pääsin tähän seuraan ja Karihan sen hoiti minun maksutkin ja kaikki siihen seuraan. Ja se, miten minut otettiin täällä vastaan, niin luulen, että aika moni epäröi, että tämmöinen vanhempi 55-vuotias pieni nainen, miten tämä pystyy metsästämään, kun ei ollut mitään näyttöjä. Ja siinä meni ainakin 2 vuotta ennen kuin ensimmäinen hirvi kaatui. Ja sen jälkeen vähän sitten ruvettiin katsomaan, että kyllä se taitaa osata ampua hirviä. No sitten miten tämä on jatkunut, tämä harrastus, niin mä silloin tosiaan 15-vuotiaana olin hirviporukassa ja olinkohan mä 4 vuotta kävin hirvimettällä. Ja sitten alkoi opiskelut tuolla Helsingissä. Mä sain oman ajokoiran, niin sen jälkeen tämä ajokoiraharrastus on kyllä vienyt mennessä, että ei suoraan sanottuna riittäisi kyllä aikakaan enää lähteä hirvimettälle, että tämä on nyt itsellä ihan täysin ajokoiratouhuja ollut viimeiset 15 vuotta, 16. Sanoisinko tuohon, että mitä olen lukenutkin lehdistä ja kaikista, niin suurin osa naisista, mitkä on nykypäivänä, niin ne on koiran mukana tullut metsästysharrastukseen. Niin, kyllä. Joo. Ja kyllähän se itsellä tietysti tuli sieltä, että se oli sellainen, että kun kotona oli niitä ajokoiria aina, niin se on itselle ollut niin tärkeä juttu. Ja minun harrastus jatkui, että sitten muutaman vuoden päästä Kari sanoi, että nyt sä voit tulla peura jahtiinkin mukaan, että kun on nähty, että sä osaat kerran ampua, niin kyllä sulta peuratkin kaatuu. Ensimmäisen kerran, kun hän oli opettamassa minua peurajahtiin ja peura tuli siellä, niin istui vieressä ja hoputti, ammu nyt sitä. Mä sanoin, ole hiljaa. Ja en pystynyt niin kuin keskittymään ja osuihan se siihen peuraan, mutta jouduttiin vähän etsimään sitä. Ja mä sanoin, että seuraavan kerran kun mä lähden peurajahtiin, niin sitten et enää tuu mun kanssa, että mä haluan olla rauhassa. Ja ei sen jälkeen tullutkaan ja hyvin on kaatunut peuratkin. Ja samoin on ollut ilvesjahdissakin 2 kertaa ainakin ja läheltä meni 1 ilves. Ja mähän sain pitkään olla tässä yksinään miesten keskellä. Joo. Saa nähdä, että vieläkö joskus itse tulee niin hirviporukkaa, mutta näillä näkymin tuntuu kyllä, että toi ajokoiratouhu on se oma juttu. Ja siinä on semmosia, siinä on, porukassa on toki kiva, mutta siellä saa olla itsekseen omien ajatusten kanssa, istua kannannokassa ja kuunnella, kun koira ajaa. Niin se on kyllä itselle tärkeä juttu. Ja on se peurametsästyskin omalla tavallaan, kun siellä yksin on ja pimeässä ja välillä miettii, että mitähän mä teen täällä, kunnes tulee peura sieltä hiipii. Kyllä. Omalla tavalla jännittävää. Että kun tosiaankin näin iäkkäämpänä aloin metsästäjäksi, niin monet kauhisteli mun ystävistä ja tutuista, että miten sinä voit ampua niitä. Ja olen sitten valistanut heitä tästä metsästyksestä, minkä takia metsästetään ja minkälaista se on.
Heistä ei toki ole alkanut metsästäjäksi, mutta sitä valistustyötä olen kyllä pyrkinyt tekemään, kun annetaan niin paljon väärää kuvaa, miten metsästäjät tekee. Joo, no mun täytyy sanoa, että mulla on ainakin näin niin kuin päin naamaa tosi vähän tullut ihmiset sanoa, että ai kauhea, että hirveä harrastus, että miten voit tehdä. Että enemmän mulle tullaan niin kuin, kysymään, että minkälaista se on ja että miten sitä koiraa koulutetaan ja mitä, että niin kuin halutaan tietää enemmän, että minkälainen harrastus se on. Ja mitä nyt ehkä itse olen huomannut, niin valitettavan vähän ehkä naispuolisissa ystävissä, mutta miespuolisia ystäviä on nyt niin kuin vanhemmalla iällä kiinnostunut ja lähtenyt mukaan metsästystoimintaan ja se on niin kuin tosi hieno homma. Et vaikka ei ole ehkä niin kuin perhetaustaa tai mitään, mutta on vaan lähtenyt, niin se on niin kuin, hattua nostan heille, koska seuroihin ei välttämättä ole aina helppo päästä ja sitä harrastustoimintaa ei ole helppo aloittaa ihan tyhjästä. Niin se on mun mielestä tosi hieno homma. Ei sitä tosiaankaan ole. En varmaan minäkään olisi tässä seurassa, ellei olisi Karia ollut täällä huolehtimassa näissä ja kannustamassa ja ohjaamassa tähän alkuun. Kyllä. Niin, minä olen Kaikkosen Olli. Ikä on saman verran kuin seuralla, eli 70 vuotta. Olen nyt ollut 2 vuotta tässä seuran puheenjohtajana ja suunnilleen 15 vuotta sitä ennen sihteerinä. Et kokemusta on tästä seuratoiminnasta lähes 20 vuoden ajalta. Tässä seurassahan on tällä hetkellä jäseniä 56, joista naisjäseniä on 6. Ja jäsenmäärä on nyt kehittynyt sillä tavalla, että se on siinä pyörinyt siinä 60 henkilön tietämissä tuolla parinkymmenen vuoden takaa. Siitä pikkuhiljaa niin kuin on tapahtunut tätä vähentymistä. Ja keski-ikä tällä hetkellä on likimain 60 vuotta, että alkaa olla aika vanhaa väkeä, että hyvä olisi saada nuoria mukaan. Meillä on normaali johtokunta, puheenjohtaja, varapuheenjohtaja, sihteeri ja rahastohoitaja ja sitten vielä 3 rivijäsentä siinä. Puheenjohtaja valitaan joka vuosi. Kyllä nyt on yleensä aika pitkäaikaisia vuoroja ollut puheenjohtajan vuorot. Ja johtokunnasta sitten puolet aina valitaan vuosittain. Mahdollisesti uusia, mutta aika monasti käy niin, että aika paljon valitaan nyt sitten samoja kuitenkin. Ja nyt kun meillä on metsästäjiä, tietysti meillä täytyy olla sitten metsästysmaitakin. Meillä on vuokrattuna metsästysmaita noin 6500 hehtaaria ja jonkun verran on rajoituksia esimerkiksi pienriistalle niin, että ehkä 6000 hehtaaria on niin kuin kaikelle riistalle. Useat myöntää tällaisia alueita, jossa on vain hirvieläimille ja kenties sitten petoeläimille luo. Maanvuokraajia on listassa yli 160. Keskimääräinen vuokramaakokohan on suurin piirtein semmoinen 40 hehtaaria. Alueita on kyllä ihan parista hehtaarista, taitaa olla liki 200 hehtaaria. Mutta tänä päivänähän meillä tämä metsästystoiminta melko suurelta osilta on hirven ja peuran metsästystä. Hirvilupia anotaan tänä vuonna taas 6 kappaletta, peuralupia 60. Hirvenmetsästäjiä meillä yleensä on mukana siinä 20 ja peuranjahtaajia, kyttääjiä noin 30. Ja sitten sen lisäksi tietysti on pienpetometsästys, jossa on joskus saatu yli 100 pienpetoa, supikoiria, kettuja, mäyriä, minkkejä. Tänä päivänä se ehkä jää lähemmäs sitten tuonne 50-70 korville. Ja muuta riistaa, esimerkiksi mettäjäniksiä on aika vähän, että niitä ei metsästä yleensä kuin muutama vuodessa. Rusakoita jonkun verran enemmän, 10-20 ehkä vuosittain. Et joskus on
on järjestetty tällaisia yhteisjahtejakin, esimerkiksi rusakoita, kettuja. Siinäkin on vähän niin kuin sellaista hiipumista mun mielestä olemassa, että tänä vuonna ei tainnut tällaista yhteisjahtia olla juurikaan ainakaan kuullut. Ja metsästystoimintaa kuuluu myöskin riistakantojen selvittäminen, ja me on yritetty aina 2 kertaa vuodessa tehdä tällainen riistakolmiolaskenta, jossa lasketaan 12 kilometrin alueelta talvella jälkien perusteella, ja kesällä tietysti sitten täytyy olla näköhavaintoja eläimistä, jotka toimitetaan Luonnonvarakeskukseen tulokset näistä laskennoista. Sitten joku sana näistä metsästyksen harjoittelusta ja kilpailustakin. Mehän kuulutaan nyt tähän Hälvälän ampumaurheilukeskukseen, joka piti perustaa sen jälkeen, kun panssariprikaati otti tämän Hälvälän ampuma-alueen hallintaansa, niin siitä täytyy siviiliseurojen perustaa sitten tällainen ampumayhdistys, jossa päästään sitten harjoittelemaan. On erittäin tärkeää ampumaharjoittelu metsästyksen yhteydessä, ettei tule vahinkoja eikä haavakoita. Ja sikäli kun mä muistan tämän 20 vuoden aikana, niin ei yhtään ampumavahinkoa ole tullut. Muutama vahinkolaukaus kylläkin, mutta eivät ole aiheuttaneet mitään probleemaa, ongelmaa. Ja kilpailutoiminnasta se oli aikaisemmin, sitä oli jonkun verran enemminkin. Tuolla siitä kerrotaan muuallakin, mutta nykyisin pidetään ison hirven ja pienoishirven kilpailut, noin 10 osallistujaa näissä on, ja sitten haulikkolajeja on saatu tuolla Putulassa käydä harjoittelemassa. Ja siellä on myöskin meillä 3 seuran välinen kilpailu, Lahden metsäveikkojen, Kosken metsästysseuran ja meidän kesken. Trap-ammuntakilpailu. Ja sitten tuosta organisaatiosta ja sidosryhmistä. Mehän kuulutaan tietysti riistanhoitoyhdistykseen, joka on Suomen riistakeskuksen alainen yhdistys, joka täällä niin kuin paikallisesti Lahden seudulla hoitelee näitä riista-asioita. Ja sitten kuulutaan Suomen metsästäjäliittoon, Etelä-Hämeen piiriin. Sieltä me saadaan palveluita, esimerkiksi jäsenrekisteri, tämmöinen sähköinen jäsenrekisteri toimii sieltä kautta. Ja kuulutaan myös Salpausselän kennelpiiriin ja on pyritty antamaan maastoja ja tuomareita tarpeen mukaan, jos on ollut tällaisia koirakokeita. Ne on viime vuosina kyllä jonkun verran meidän alueella vähentyneet. Ja nyt jos joku sana vielä tulevaisuudesta, näkisin sen aika tämmöisenä vakaana, että jos ajatellaan tätä 20 vuotta, minkä mä oon tässä ollut, niin jäsenmäärä aavistuksen pienentynyt ja tietysti keski-ikä on noussut melkein vuosi vuodelta ja hirviluvat vaihdelleet 27, olisiko se 3 ollut pienimmillään, että se on niin kuin tyypillistä tällainen vuosittainen vaihtelu. Ja seuran talous on ihan kohtuullisella mallilla. Tullaan kyllä toimeen. Tietysti tänä vuonna, kun pidetään nämä juhlat, niin on jonkun verran enemmän menoja kuin normaalisti, mutta koitetaan selvitä ilman mitään ylimääräisiä kustannuksia tai veloituksia. Ja nuoria saisi tietysti tulla seuraan mukaan. Et muuten tämä kehitys menee vähän huonoon suuntaan.